No mitä Seinäjoki sulle merkitsee? Mimmosia muistoja tänne niin kuin sitoutuu? Siis Seinäjoki on jotenkin semmoinen ollut aina mulle kotikaupunki, että vaikka mä en ole täällä aina asunutkaan, mutta silloin kun mä olin pienellä paikkakunnalla, niin tämähän oli meidän Helsinki. Tosi innovatiivinen. Tänne koko ajan rakennetaan, eli täällä on työpaikkoja tulee koko ajan. Vähän semmoinen tunne, että kaikki haluaisi tulla Seinäjoelle. Niin mistä se oikein tulee sitten se kaikki into siihen tekemiseen? Mä luulen, että siinä on se pohjalainen veri. Se on sellainen se sinnikkyys ja periksi antamattomuus. Pohjalaisethan on niinku tämmöisiä yrittäjä. Tää on yrittäjäkansaa. Mitä sä odotat työntekijältä? Mä odotan työntekijältä, no ensinnäkin tätä rehellisyyttä ehdottomasti. Ja sitten myöskin semmoista, että sitoutuu siihen työhönsä, on valmis ottamaan tietoa vastaan, että vaikka olisi jo niin kuin tehnytkin vaikka tätä samaa työtä muutamia vuosia, niin osaa ottaa sen vastaan niin kuin uusina juttuina, että on halukas oppimaan. Mutta sitten myös mä toivon sitä, että työntekijä on oma-aloitteinen ja myös häneltä löytyy niitä kehitysideoita ja innovatiivisuutta, koska mun mielestä työntekijät on meidän parhaita kehittäjiä, jotka tekee se siellä kentällä.